No niin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen ja aloitellaan tuota vaikka vierasjoukkueen pelinjohtaja Pekka Rajala kommentit ottelusta. No tuota, eihän meillä nyt ollut minkäänlaisia mahdollisuuksia tänään tuon peliin, että hirveen määrä tulee virheitä, että yli puolet palossa tulee sitten joko merkkivirheistä tai sitten, että sovitaan, että lyö ylös, niin lyöhän sitten kaikkea ihan niin on vaan vaikea lähteä yrittäjäkään voittoja sitten saamusta peleistä. Siinä kaikki. Siinä. No kotijoukkueen pelinjohtaja Hylkilä, ensimmäinen täysi pistepotti tulos varmasti tyydyttää. Jäikö sieltä vielä asioita, mitä pitää parantaa jatkossa? Joo, todellakin tyydyttää. Oli mahtava täällä kausi aloittaa ja mukavasti ihmisiä tuli vaikka sadeet pieksi pitkin päivää. Hyvin tämä ilta kirkkeni. Kyllä meidän pelissä on kuitenkin aika paljon vielä parannettu. Ulkopeliin olen tyytyväinen sitten Hannun johdolla, missä nyt on ollut kolme peliä, niin ok. Tänään vielä jäi sinne takatilanteessa sitten meidän helpot rykkäntä, mutta on ollut kahdessa ja kahdessa, niin jäi kuitenkin. Niin se oli oikein hyvä taso, mutta sisään peli, niin paljon mentiin eteenpäin, paljon siellä on vielä niin varavarastus. Siihen on, kun peli alkuu Hannun kahteen tyylikkääseen päättäväiseen 5 kotiutukseen älyttömän tyytyväinen. Ja tietysti meidän lyöjäkärin 5 lyöttyä laadukkailla lyönneillä, lämmittää kyllä meitä kovasti. Paljon mentiin eteenpäin, mutta että on sillä vielä varavärkkässä. Nyt varmaan sitten katseet kääntyy melko nopeasti sitten viikonlopun kärkikamppailun tärkeäseen otteluun. Onko siihen jotain erityistä, miten siihen valmistaudutaan? No huolella niin kuin tähänkin päivään. Että tietysti huomenna ruvetaan katsoa Kuopion alla. Ja kiitos tämän hyvän nykyisen Vimeo-palvelun, niin saadaan hyvät scoutit sieltä, että mitä he on ensimmäisessä kolossa missä toukokuulla ja perjantaina yhdessä sitten reenalla on sen palattu jälkeen ja pidetään palautta ja lauantaina sitten uusi isku päällä. Mutta tämä ilta niin saa aidosti nauttia kyllä 3 pisteestä. Että mukava voitto on toimista tämän päivän ja huomista on ollut tavoin. Hieno peli edessä. Tuolta ykköspalkituilla vieraiden Petrus Heinonen, mitään lisättävää edellisiin? No eipä ihan kauheasti ole. Että aika virheiden täyttämä ihan toinen. Ei se oikein tällä tasolla riitä. Entä Huuskonen? No joo, ihan kaksi meni peliin. Tärkeet saatiin hyvää lähtö siihen kaaleuksille. Ja kaikkeen peliin kiinnittämiseksi, väkisin vääntämiseksi. Toisella jaksolla oli vaikka se eka vuoro, niin mä nihkeen pidin. Sitten vielä perästä yksi juoksu saatiin siellä ja pyrkii kaveri sinne vielä tasoihin. Niin sitten kuitenkin painettiin vielä ohi. Ihan kokonaisvaltaisesti ihan hyvä, että siis. Kyllä, onko tuomaristolla mitään kommentoitavaa pelistä? No ei, hyvän näköinen peli, paljon tiukkaa tilanteita, mutta hyvin kelepossa. Suurimmaksi osaksi oli ihan asiallista. Medialta pitää kysymyksiä kenellekään. Jos ei muuta, niin lopetellaan tältä erää. Kiitokset kaikille. Kiitos.